Moikka taas kaikille. Meillä on tässä nytten pääsiäismunia. On pääsiäinen, eli pääsiäismunia. Niin. Me tullaan maistelemaan nää. Ja katsotaan lelut ja katsotaan mikä niistä on niinku makun ja lelun niinku se niinku arvio. 0-10 jo arvio. Tän normaali Tinder. Mumina. Katsotaan mikä lelu tulee. Tää on joku fossiilijuttu. No, me ei nyt osata rakentaa tätä. Me ei nyt jaksata pääntää. Harmi. Me tehdään nyt video, vai tuuks sä tänne kameralle sanomaan? Mä oon. Tää on mun mielestä 3/10, kun tää lelu on vaikea rakentaa. Ja no. Mä paljon tykkään Kinderistä. Kinder on ihan selvästi 10/10. Sulle. Meillä on tämmönen tipu Kinder. Tipu. Näitäkin on otettu. Nyt sen Harmi ei oo hyvä paikka. Harmi, vähän niinku... Tehdään videota, odota siinä. Haa, tässä suli suoraan puolet. Tää on tosi täydellinen. Onkohan tää vähän selkeämpi ohje? Nyt mä autan. Isoksesta. No itseään sen vielä. Tää pitäis koittaa heittää tohon häntää, kato. Nyt tässä tuli semmonen renkaan heittopeli. Tuohon pitää laittaa häntää tommonen pikku pyöreä ympyrä siihen noin. Tää oli nyt mun mielestä 4/5 tän lelun takia. Joo. Mulle tulee 6/6 kyllä 5/10 kaikissa näistä. Otetaan muumi. Meillä on muumimuna. Onko se tällä kertaa tumma suklaata? Oh my god! On se! Mä en tykkää näistä tämmötteistä. Mä otan tätä tumla suklaa vai? Se on sika hyvää. Ei se on rakennut kaikkea. Joo, täällä ei oo edes ohjeita, sä vaan laitat sen siihen. Joo. Ja nää on näköjään varmaan jotain... Ouu! Spinneri. Onko muka? Ja joku tämmönen pyörivä livuli. Nää on... Näitä pystyy hankkimaan, tässä on 3 kultaistakin. Ei, olisin halunnut, että tulisi mun pikku kultaisena. Tämmönen. No, varmaan joku spinneri ehkä uskoisin. Joku sinne päin. Niin. No, annan tälle 3/10, koska mä en tykkää noita suklaista. Tää saa 7/10. No niin, nyt seuraavaksi otetaan Barbie. This is Barbie. Onko tääkin tumma suklaat? Oh. Se on tähtimuna. Me saatiin ensimmäinen tähtimuna. Mut mä tiedän, näkyy tähtiä. Mut mä tiedän, että tulee muitakin jo. Uskon, että tulee enemmänkin tähtimunia. No, toi ei haittaa. Ui, toi on tämmönen kivan tuntunen. No, tää ei oo varmaan joku varsinainen. Tää on taas tämmönen... Joku... Tää näitä pystyy keräilemään. Yrittää saada kaikkia tommottia. Tämmönen joku niinku... Tommonen, en tiedä mikä, mut se ihan näin tuntunen. Tää saa multa 6/10. Multa 5/10. Niin, harvi. Otetaanko seuraavaksi Pokemon muna? Joo. Hei, toinen tähtimuna. Kautta. Tänne
se. Ihan hyvää mun suklaata. Okei, se saattaa, mulla on jo se. Joo. Se on tämmönen Charmander juttu. Pystytkö se laittaa näin vaan? Ei, moro, mä näytän. Joo, aivan sama. Mä annan tälle arvostelut. Varmaan 7/10, aika hyvää suklaata. Mä annan saman kuin Miron 7/10. Ryhmähaumuna. Milloin kohon viimeksi mä oon edes kattonut ryhmähauta? Viimeisin kun mä viimeksi katsoin ryhmähaun oli se ryhmähaun elokuva. Joo, me katsottiin sen joskus täällä kotona. Ja kolmas tähtimuna. Heitä varmaan tulee enemmänkin, mutta kolmas. Mä en kato, mutta sen olisi voinut tulla. Ei, tuolta olisi voinut tulla Iivi. Voi roskaa. Tää on parempa kuin aiemmat tähtimunat. Mä en niin yhtään yllättänyt, että tää tuli joku. Tää kumi. Tää pitäis olla punainen. Se on kumi. Se on pinkki kumi. Tää pitäis olla punainen kumi. Tää pitäis olla punainen, koska tää on samppa. Samppa on punainen. Mä en tälle arvostellut toi 8/10. Paras tällä hetkellä mulle. Mulle tulee 9/10. Ei pelkästään tälle lelun takia, vaan suklaankin takia. Otetaanko nyt seuraavaksi tää Roni Päkin yllätysmuna? Tämmönen. Roni ei back. Sulle. Ei harmi sulle, vaan mulle ja Mirolle. Tää ei oo tällä kertaa tähtimunaa. Tää ei oo tähtimunaa näkynyt. Aivan sama vaikka meidän rikki. No. Tää on ihan hyvää. Totta. Katsotaan mikä lelu on Roni Päkin yllätysmunassa. Mä tiedän melkein kaikki, mutta mä en tiedä mikä meille tulee tällä kertaa. Mä en edes tiedä mikä näistä on. Ui tulla! Roni Päk, mikä sulle tuli? Meille tuli joku tikkalauta vai? Oota mä katon. No mä katon. Tää ei oo mitään tikkalauta. Mikä se on? No mä tiedä, katon. Joku, onks se joku pikkupallo? Mikä jätkonen. Oota. Vai saaks mä vaan tommotten? No? Mä luulen, että se oli joku pikku palloheittojukku. Oota. Mä tai onko se vaan semmoinen koriste? Eli niinku tämmönen. Pihtimet ja niinku kolikoimallinen juttu. Ja en tiedä mitä. Mä oon arvostellut kyllä 5/10. Anteeksi, Roni. Mutta ei aina enempää. Mikä sun on? Ehkä 7/10. Joo, mä ehdin vähän avaan tätä, mutta tää on nytten tämmönen Mauri Kunnaksen. Ei. Tää on se Mauri Kunnaksen, sori. Onko tää tosissään? Mikä vitsi palapeli? No. Kattokaa nyt. Ehkä koiramäki antaa nytten sulle palapeli. Tämmönen palapeli. Mutta onneksi tää on parempi kuin mikä kiroileva siilen. Mitä täällä olisi voinut olla? Niinku tommotteita. Mä uskon, että ne on varmaan koko ajan. Minä tiedä. Hei no niin. Mutta seuraava muna. Mun mitä varmaan tykkää tästä? Panda muna. Tai mä etsin niitä figuureita. Figuuri. Sä oot kirjailija, bro. Sä kirjaat näistä. Sä oot 2,5 tähtimuna. Mä otan tumme suklaan. Me saatiin ensimmäinen 2,5 tähtimuna. Niin. Näitä ei varmaan ole enempää kuin varmaan tää. Tai en ainakaan tiedä. Katsotaan. Ei, tää ei oo figuuri. Figuurissa on aina semmonen vihreä tää juttu. Niin kuin. Katsotaan, mikä se tulee. Muistipeli. Ihan jees. Mulla oli joskus ykkösluokalla tämmönen. Tämmönen, jotka pitää irrottaa toisistaan. Kattokaa. Täältä tulee ensimmäinen. Ja niitä on aina 2 paria. No. Jokaista.
vastaan parasta. Mitä voi löytyä, jos ei löydy vikuri? Mä en edes kerennyt maistaa. Mä annan tälle kyllä sitten 6/10. Samoin. Otetaan nyt tämmönen My Little Pony-muna. Miksi me otettiin tää? Koska mäkin haluaisin. Ui jumpe! Onko se 2.5 tähtimuna? En tiedä. Ei oo. No, meidän joku viides tähtimuna varmaan. Tämmönen tähtimuna. Ärsyttävää. Oliat. Ui kun mä pelästyin. No on, nyt mun pelästä aina jo. Otetaan mikä lelu sieltä löytyy. You gotta be kidding me. Tommonen. Mä en ostais sitä munaa ton takia. Mitä täältä olis voinut mies tulla? Nää sorminutteja, Miro. Ei sorminutteja! Joo. Kattokaa vaikka. Mä annan tälle 2/10. Mä annan 10/10. No. Mä en tiedä. Onks tää niinku... Onks täällä... Mä en usko, tää on varmaan vaan suklaata. Joku tämmönen... Froggy... Froggy Ball! Jolla on Kinder Surprise! Wow. Tää Froggy ainakin rakastaa Kinderia näköjään. Oi, no 2.5 sun ei ollutkaan. Ei ole 2.5. Niinku se näytti. Oi! Kattokaa! No laittanut tähän oikeesti detailin tohon noin. Kinderin logo. Wow. Tällä ei taida olla kyllä... Ei kun on täällä! Mitä? On täällä silti. Mä en tiennyt. Mulla ei oo... Mä sanon just Kinderin logon. Mikä täältä tulee? Onko sä lämpi tosissasi? Tyhmä lämpi. Onneksi tää on muuten tämmönen helppo kokoamiseen. Ja. Onko nää sit sun vaatteet vai? Mikä pulkka sille tuli? Se on pulkkamäki. Lammas. Mä en tiedä mikä toi on. Pulkkamäki. Toi tykkää pulkkamäestä näköjään. Tässä tuli joku tämmönen. Mä en tiedä mikä tää on, mutta tää on näköjään joku musta lammas. Uskoisin. Mä sanon, että tää on varmaan kyllä mulle 1/10. Sama. Toi yllätys ei ollut kauhean hyvä ja mä en tykännyt suklaasta yhtään. En mäkään. Kuunnelkaa. Siellä on varmaan myös lelu, koska siinä on Kinderin logo. No. Onko se aina Kinderin... Lokostakin on. Jos siellä on Kinderin logo, niin siellä on pakko olla yllätys. Mä oon missä? Onko miten? Mutta onko siitä niin? On siellä. No tietenkin siellä. Kinderi ei ikinä laita yllätyksiä pois. Please oot Kinderin suklaa hyvää tällä kertaa. Mikä hieno juttu. Mitä vitsi määrin hevosia nääkin on. Okei, koppidi, koppidi, kop. Joo, tommonen. Nyt laitan tohon. Pitääkö mun yhdistää nää? Ei, kun tähän, Miljaa. Noin. Noin. Aha, toisinpäin, Miljaa. Niin päin. Wii. Älä koske. Koskin jo. Wii. No niin, näytän. Se on niinku tämmönen erilainen spinneri. Joo, spinneri. Ja mä sanon, että tää on pakko olla kyllä Kinderin suklaa. Aina hyvää. 9/10. 9/10 en tykkänyt. Ja oota. Meillä on nyt meidän viimeiset 5 munaa. Tää on tämmönen Mr. Maggie's Surprise
tätä on. Muna. Ei ole ainakaan leluton. Ja tietenkin tämä. Ota se sepuoli. En mä tykkää tumman suklaasta. No, onko sä hyvä tumman suklaa? On tää aika hyvä. Ei, ei olekaan. Elämästä. Voinko mä rakentaa tällä kertaa? No tää on niin helppo. No joo, sun näköjään niin helppo. No, sä sanot, että se on niin helppo, että sä osaa vielä sitä rakentaa. No, en mä kattonut ohjeita ja... No niin, mitä sä olet rakentaa? Mä nyt sen minun ohjeita. Aa, noin Miro! Noin. No. Meille tuli tämmönen kotto, ja sitten tämmönen pyramidi juttu. Meidän pitäis laittaa tohon noin, että se pysyy, mutta se ei nyt pysy meillä, joten... Joo. 1/10, mä en tykännyt suklaasta, kun näytän karheen. Tää on 8/10. 8! Oh. Wheat animals. Tämmönen pääsiäismuna. Tällä kertaa. Wheat animals. Se on 3. pika. Pääsiäismuna. 4. vika. Miten? Ai, no niin. Mä en kattonut. Hei, sun toi kaksipuolinen tähtimuna. Kaksipuolinen. Eka puoli. Ja siellä on pakko olla tokapuoli. Ja siellä on pakko olla lelu. Jos siellä ei ole lelu, niin mä rakeen. Se. Se on kiinni. Oh, mä sanon tänne hei. Tänne hei. Hei, kun mä oikeasti otan tällä kertaa lelun. Onko se aivan kumi? Kumi. Ui, onpa mulle toinen kumi. No, näytän nyt se. Tämmönen muovissa oleva pyyhekumi. Näiden paikka pitäis vaihtaa vaan. Tää arvio on mun mielestä 9/10, koska tää lelu ja suklaa on ainakin hyvää. 5/10. Mä maistan muuten tuota puolta vielä. Okei, otetaan seuraavaksi mestia. Ja tää ei taida olla My Little Ponysta. Ei. Tää on vaan joku unicorn. Eri. Joku unicorni, mä en tiedä. Se on eri ohjelmasta. Moi kiinnostaa. Mä katsotaan, onko se hyvä. Ei oo tähtimuna. Mä muin. Ei taas tämmöstä tiukkaa. Hui. Nyan. Ihan hyvä. Et sä jaksa, joku unicorni. Mä katson. No tääkin on keräilyä sinne. Me saatiin varmaan niinku 3. keräily esine tänä päivänä. 3. millä saa alkaa keräilemään. No niin, toisiksi viimeinen ennen finaalia, joka on kyllä... Mä halusin ottaa tän niinku heti alussa, mutta ei sitten. Mä otetaan nyt toinen muumi. Ja mä otan tästä herranen aika! Näytä viin. Vähän isompi kuin ennen. Ahai se nauki. Revi. Kädestä. Onks tää, ne on tarroja? Vai? Ei oo tarroja. On ne tarroja. Ei oo. Missä Switchissä se, miss näkyy ne, mitä pystyy keräillä? Tässä on kaikki, mitä pystyy keräillä. Niin, ne ei oo tarroja. Ne on tarroja. Noniin. Katsotaanpa, mitä tän muu jutun sisällä ei oo kuppa. Joo, katsotaan, onko nää tarroja. Vai onko nää niinku keräilyesineitä näille? Niin. Kattokaa, tuossa on muumimamma. Joo, nää ei oo tarroja. Näissä näkyy kaikki keräilyesineet näistä. Tää on varmaan mun mielestä, toi oli kaikki niinku arvoi. Noin, tos. Varmaan sanoa 7/10. Mä sanoin saman. Mikä meillä on edes paras? Ei taisi olla niitä kuin. Meidän mulla oli ainakin 9/10. Viimeinen on tämä. Tää oli ison kaupasta. Lelu mulle!
katsotaan nimmeliä, oota hetki. Mitä? Tuon muoto! Kattokaa tän muoto. Ja tää on vasta toi, onks tää molemmat puolet samalla? Mitä? Tää on niin hieno. Okei. Mä en halua rikkoa. Niin pakko on rikkoa. Koska ei tää on semmonen pehmeä muna, joka menee kahti tällä helposti. No ei kyllä olekaan. Kuinka iso se lelu on siellä? Mitä? Mä tunnen sen jo tosta. Toi ei ole lelu. Hetkonen. Se on se toinen puoli. Tää ei, se on tää. Se on tää. Ei ole. On. Niin, mutta se on oranssi se lelu. Ei. On se. Kato nyt. No oota. Toi on niin vaikea avata, kun se on niin paljon iso ja sitten siinä on se jättilelu jo tiellä. Oh my god. Tää on jättimäinen ja Miro sanoi, että tämä on lelu. Ehkä. En mä usko. Mä uskon, että siellä ei ole vaan lelu. Tänne mä tuun kaikki niinku muumifiguurit heti. Mä vaan. Ei tarvi. Ei tarvi. Otetaan yhteisvoimi. Ei tarvi. Ei tarvi. Miksi sä väännät sitä? Ei se auta. Okei, auta. Joo, tää on kyllä minä tuottaa. Saadaan sen kaksin käsin auki. Marvel! Ja nää on tarroja. Mikä tää on? Mikä tää on? Iron Man. Iron Man? Ei, mä olisin halunnut Iron Man! Miro! Tää on muuta Iron Man. Oikeesti. Mä tiedän miten tää toimii. Eka. Tätä. Hui. Laita se vaan siihen. Nyt se on pakko osua. Nyt se osuu tossa. Jee, me voitettiin Thanos. Mun läppärin lelu on ehkä... Iron Man. Tää Iron Man. Tai... Oottakaa missä on. Noniin. Etsitään. Täydellinen Iron Man on pakko. Tämä. Ei ihme. Mutta Iron Man oli tietenkin mun lempari. Noin. Tässä oli nyt kaikki pääsiäismunat ja kaikki lelut, mitä me näistä saatiin. 13 munaa ja 13 lelua uskoisin nytten olevan, en muista enää. Ja kaikki semmoista. Tässä oli mun lempari lelu, niinku Iron Man ja sen Thanos tää juttu. Mä voin nyt tuputa Thanoksen joka kerta. Lemppari mun oli kyllä toi Tinderi. Mun lempparilelu oli ainakin tää Barbie-munasta tullut tämä. Ja sit ainakin ne kaksi kumia. Eli tämä ja sit toi. Sampo. Ja sit merihevonen. Niin. Noin. Mikä oli sun lemppari munamilja? Mulla oli kaikki tumma suklaat muna. Heippa ja nähdään seuraavassa videossa.